Christa, verlohdutus on ainoa, mä elän laupeudesta. Sua Jeesus kiitän ainiaan, sä hädästä mun nostit, joit vihan kalkin katkeran. Ja verelläs mun ostit, on autuuteni sinussa. Mä elän laupeudesta. Sua ylistän, oi Jumala, nyt täällä murheen maassa. Vaan kerran valkovaatteissa sun luonas kunniassa saan siellä iät veisata. Mä elän laupeudesta. Shalom. Ihminen on kulkija, pakolainen maan päällä. Pyhä Jumala sanoo, maa on minun ja te olette muukalaisia ja vieraita minun luonani. Jumala on suuri ja voimallinen, suuri neuvossa ja väkevä teoissa, jonka silmät ovat avoimet tarkkaamaan kaikkia ihmisten teitä. Hän antaa itse kullekin hänen vaelluksensa ja hänen töitensä hedelmän mukaan. Tällä multien päällä toimii kylvämisen ja niittämisen laki. Pietari kirjoittaa 1 Pietari 1:17. Jos te isänänne huudatte avuksenne häntä, joka henkilön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämän muukalaisuutenne aikana. Ihminen on kulkija, muukalainen, pakolainen maan päällä. Pakolaisia on ollut alusta asti ja niitä on oleva niin kauan kuin tämä maa pysyy. Konfliktit, luonnon jytkyt ja sodat lisääntyy ja sitä myöten pakolaiset. Ensimmäinen luonnollisella tavalla syntynyt ihminen, Kain, teki veljesmurhan. Hän surmasi Aabelin ja joutui sen tähden pakolaiseksi. Kain ja Aabel olivat syntyneet paratiisin ulkopuolelle ja olivat langenneet Aadamin lapsia. Yksi Mooses 4. Kain oli tappanut Aabelin. Herra sanoi Kainille, missä on veljesi Aabel? Hän vastasi, en tiedä, olenko minä veljeni vartija. Ja hän sanoi, mitä olet tehnyt? Kuule, veljesi veri huutaa minulle maasta. Ja nyt olet kirottu ja karkotettu pois tältä vainiolta, joka avasi suunsa ottamaan veljesi veren sinun kädestäsi. Kun maata viljelet, ei se ole enää sinulle satoansa antava. Kulkija ja pakolainen sinun pitää olemaan maan päällä. Ja Kain sanoi Herralle, syyllisyyteni on suurempi kuin että sen kantaa voisin. Katso, sinä karkoitat minut pois vainiolta. Minun täytyy lymytä sinun kasvoisi edestä olla kulkija ja pakolainen maan päällä. Johannes kirjoittaa 1 kirjeen 3. Sitten tämä on se sanoma, jonka te olette alusta asti kuulleet, että meidän tulee rakastaa toinen toistamme, eikä olla Kainin kaltaisia, joka oli pahasta ja tappoi veljensä.
ja minkä tähden hän tappoi hänet. Sen tähden, että hänen tekonsa olivat pahat, mutta hänen veljensä teot vanhurskaat. Urho Muroma kirjoittaa. Saatana on ollut murhaaja alusta alkaen. Kainin murha oli jo saatanan tekoa. Se oli ensimmäinen sota. Sen jälkeen on ollut paljon verisiä sotia, verisiä murhia ja takana on pimeyden valta. Saatana on uskonnollinen. Uskonnollisuus ei tiedä mitään uudesti syntymisestä. Uskonnollinen on lihasta syntynyt uskonnollisuus. Tässä Kainin tapauksessa huomiota herättävä, että Kain ei edes osoittanut katumusta eikä pyytänyt anteeksi tekoansa. Kuningas Davidkin joutui pakolaiseksi vihollistensa tähden. Sinä olet lukenut minun pakolaispäiväni. Pane leilisi minun kyyneleeni, ovathan ne sinun kirjassasi. Psalmissa 5, 6 ja 9. Jos maailman vapahtaja joutui evakkoon pakolaiseksi omasta luvatusta maastansa, ihmisen pahuuden ja murhan himon tähden. Eli kuningas Herodeksen tähden Jeesus joutui lapsena pakenemaan Egyptiin. Herran enkeli ilmestyi unessa Joosefille ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin. Ja ole siellä siihen asti, kuin minä sinulle sanon, sillä Herodes on etsivä lasta murhatakseen hänet. ...70-luvun lopulla oli vietnamilaisten venepakolaisten ongelma. Vietnamin pakolaisia laiminlyötiin, kaihdettiin, kirottiin, kavahdettiin kuin pahanlaatuista syöpää tai spitaalin saastuttamaa aluetta maan päällä. Heidän kommunistiset diktaattorinsa antoivat heille harvinaisen ja jalomielisen mahdollisuuden lähteä maasta ja suuret kansanjoukot tarttuivat tilaisuuteen siinä uskossa, että kansat antaisivat heille suoja ja turvapaikka. Lukemattomat vietnamilaiset ihmisjoukot joutuivat avomerellä hirvittävällä tavalla tuhoutumaan, kun kukaan ei ottanut heitä vastaan. Se oli kansainvälinen joukkomurha. Ja sitä jatkui muutamia vuosia. Venelastillinen toisensa jälkeen käännytettiin takaisin merelle, heti kun he saavuttivat jonkin maan rannan. Miltä heistä mahtoikaan tuntua likaisina, nälkäisinä, haavoitettuna, vailla suojaa viikko toisensa jälkeen. He kokivat nöyryytyksen ja hyljinnän, aivan kuin Euroopan juutalaiset aikanansa, kun mikään maa ei ottanut heitä vastaan. Jeesus sanoo, minä tiedän kaiken. Olin kipujen mies ja sairauden tuttava. Tunsin surua ihmiskunnan synnin tähden. Olin ylön katsottu ja ihmisten hylkäämä, joten tunnen hyvin syvästi, kun luomani ihmiset käyttäytyvät edelleen samalla tavalla. He eivät ole vieläkään oppineet. Tunnen hyvin syvästi, kun luomani ihmiset käyttäytyvät edelleen samalla tavalla. He eivät ole vieläkään oppineet. Näihin aikoihin oli USA-residenttinä pähkinänviljelijä Jimmy Carter. Edellinen residentti oli Ford ja nyt oli Carter. Gerald Ford, Jimmy Carter. Ja aikanaan Yhdysvallat teki päätöksen. He ilmoittivat, että olivat valmiit ottamaan vastaan kiintiön vietnamilaisia pakolaisia. Ja sen jälkeen lukemattomat konferenssit, avustustoimet ja avoimet ovet venepakolaisille tulivat yleisiksi. Pyhä henki sen saa aikaa uskollisten rukoilijoidensa kautta. Oli niin ikään yksi venekunta, toistakymmentä henkeä ajelehti jossakin Etelä-Kiinan merellä kohti Filippiinejä. Mutta vailla päämäärää tuulen ja vuoroveden kuljetettavina. Kaikki olivat sairaita,
laihtuneita suolahaavaumien peitossa ja jotkut hourivat ja joku oli kuollut ja heitetty mereen. Monet laivat olivat ohittaneet heidät, mutta kukaan ei pysähtynyt auttamaan. Sitten tapahtui ihme. Yksi laiva tuli liki ja auttavat kädet alkoivat nostaa laihtuneita ihmisiä laivaan, jossa he saivat ruokaa ja hoitoa outoa kieltä puhuvilta miehiltä. Kieli oli hebreaa ja se oli israelilainen kauppalaiva. Seuraavana päivänä laivan kapteeni puhui heille. Eilen poimittuani teidät merestä otin radiolla yhteyttä asianomaisiin virkamiehiin Israelissa. Kysyin, mitä minun pitäisi tehdä teidän kanssanne. Tänä aamuna sain itseltään pääministeriltä virallisen tiedonannon. Sillä oli pääministeri Menahem Begin Israelissa. Hän kirjoitti. Sain selontekonne tänään pelastamistanne vietnamilaisista venepakolaisista. Sydämelliset onnitteluni. Kuten hyvin ymmärrätte, me olimme itsekin vuosisatojen ajan kansavailla maata ja tiedämme, millaista on olla pakolaisena ja muukalaisena maan päällä. Siksi emme voi jättää huomioimatta näiden suuresti kärsivien ihmisten ahdinkoa. Tuokaa heidät kotiin Israeliin mukananne ja me annamme heille turvapaikan. Näin kirjoitti lohduttaja Begin. Menahem on lohduttava. Nyt on Israelissa pääministerinä oikean käden poika. Onnen poika, Benjamin. Valvokaa ja rukoilkaa. Herran palapeli valmistuu pian ja te olette osa sitä. Käykää Herran elovainiolla rukoille ja kiittäen, sillä Herran päivä tulee pian. Olkaa valmiit vastaan ottamaan Herra. Sillä hän tulee tuulissa ja pilvissä hakemaan omansa. Älkää eksyä maailman turhuuksiin, vaan olkaa puhtaat, pyhät ja raittiit. Älkää epäilkö minun sanojani, vaan vahvistukaa uskossa. Tehkää minun tahtoni. Valvokaa isänmaanne ja kansanne ja Sionin puolesta. Älkää väsykö rukoilemaan, sillä Herra kyllä palkitsee teidät. Hänen palapelinsä on kohta valmis ja te saatte nähdä, kuinka se on valmistunut ja kuinka teidänkin rukoukset ovat valmistaneet sitä. Ja te saatte nähdä loppulausunnon. Olkaa iloisella mielellä. Herra on antanut teille valtavan tehtävän viedä tätä maata ja kansaa Herran eteen ja Jumalan Israelia. Olkaa turvallisella mielellä. Hän kuulee rukouksenne. Ja näkee sydämen asenteenne, kuinka te palvelette hänen silmäteräänsä. Ja olkaa varmoja siitä, että Herran käsivarsi yltää auttamaan. Kenkään ei voi estää rukoustyötä niin, että tulette tietämään, mitä on olla kaikki valtia Jumalan palvelija. Ottakaa vastaan Raamatun lupaukset, ne kuuluvat teille. Päälle ne kaadetaan väkevät siunaukset niin, että tulette ihmettelemään. Sillä ette voi edes uneksia sellaista, mitä on olla elävän Jumalan palvelija. Turhaanko olisin antanut teille kärsimystä? Turhaanko olisin kuljettanut teitä kivikkoisia teitä? Turhaanko olisin sallinut teille tuskaa ja ahjoa? Ei niin, sillä minä olen rakkauden Jumala. Minä avasin senkin Raamatun sanan Matteus 10, se on tarkoitettu teille. Minä toteutan kaikki lupaukseni. Totisesti teidän ajatuksenne ei ole minun ajatuksiani, eikä minun ajatukseni ole teidän ajatuksianne.
olkaa hiljaa ja odottakaa. Saatte elää vielä ihmeiden keskipisteessä. Saatte ikään kuin vierestä katsoa, mitä minä teen, mutta minä tarvitsen teitä. Minä olen antanut teille uskoisen sydämen. Minä tulen käyttämään teitä väkevästi. Odottakaa vielä hetki, sillä kaikkien palapelin palojen täytyy vielä asettua kohdalleen. Ja kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus, on kirjoitettu. Ja uskomalla Jeesuksen uhri kuolemaan meidän syntiemme edestä on meillä pääsy siinä yhdessä hengessä Isän Jumalan tykö. Emmekä sitten enää ole vieraita ja muukalaisia, vaan olemme pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä ja Jumalan asumusta. Jeesus on ainoa pelastaja. Hän sanoo itse Markus 1.15. Aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumiin. Minun on tehtävä parannus. Sinun on tehtävä, köyhä ja rikkaan on tehtävä, muukalaisen ja pakolaisen, kuninkaan, paavin, kaikkien on tehtävä parannus. Ja se oli paavi Julius ensimmäinen vuonna 353, joka määräsi Jeesuksen syntymään 25.12. Amen.